Tiedät tähän Nissan Qashqain, tuon suomalaisten ja maailmalla auton ostavien suosikkiautomallin, joka on itse asiassa päässyt kolmanteen sukupolveen. Ja sinänsä ehkä vähän hämmentävä on, että tämä toinen suuri japanilainen autonvalmistaja, eli Toyota, on antanut Nissanin huseerata tuolla crossoveritten markkinalla niinkin rauhassa. Mutta nyt siihen on tulossa korjaus. Takana näkyy uusi Toyota Corolla Cross, joka on mittojen mukaan niin hyvin lähellä Qashqaita. Minkälainen auto se oikein on? Minä olen Marko ja sitä tässä ruvetaan selvittämään. Tervetuloa taas koe-elän mukaan! Joo, tosiaankin Corolla Cross Hybrid on sitten tällä kertaa tutustumisen aiheena, niin kuin tuossa kyljessä nyt sitten lukeekin. Ja niin kuin tuossa introssa vähän ehdin jo vähän ehkä hämmästelläkin, että onpas nyt kauan Toyotalla kestänyt sitten Qashqain kilpailijan markkinoille tuonti, mutta ehkä tästä nyt sitten on hyvä malli tullut, kun sitä on vähän pitemmän aikaa kehitetty. Tämähän on tosiaankin neljäs korimalli nyt sitten tähän nykyiseen Corolla-mallistoon, eli siellähän on perinteinen sedan, sitten on töpöperä ja sitten on farkku. Ja nyt sitten on tämä korotettu cross-hybrid-versio sitten tämä neljäs korimalli sitten siinä nykyisen Corollan mallistossa. Ja nyt sitten jos vähän mittoja katsoo, niin kyllähän tämä on hyvin lähellä tätä nykyistä kolmannen sukupolven Qashqaita. Ei ole tosiaankaan kovin kummoisia eroja, kun vähän vertaili tuossa mitä on Qashqain mitat ja sitten versus tämä cross-hybrid Corolla. Eli kyllä on hyvin samaan koko luokkaan oleva auto sitten tästä tehty. Tämä on pikkasen vähän isompi kuin CHR ja sitten pikkasen vähän pienempi kuin RAV4. Mutta noin 4,5 metrin kokoluokan autosta puhutaan, pikkasen vähän vajaa 4,5 metriä on tämä kokoluokka tässä. Ja siinä mielessä vähän hämmentävää, että CHR on mittojen puolesta, pituuden puolesta, niin aika lähellä tätä, mutta se on kyllä aika tavalla ahtaampi auto kyllä sitten verrattuna tähän. Että tässä on sitten tilan käyttöön panostettu aika tavallaan paremmin ja enemmän verrattuna sitten siihen CHR. Että CHR on vähän enemmän semmoinen fiilispohjalla oleva auto, muotoiluun on panostettu ja tässä sitten ehkä enemmänkin tuohon tilan käyttöön ja sen puolesta sitten, että saadaan maksimaalinen hyöty sitten tuonne matkustamoon tilaan. Ja nyt kun tuo moottori nyt sitten hörähti käyntiin, niin kurkataan nyt sitten samalla, miltä siellä konepellin alla nyt sitten näyttää. Ja siitäpä se moottori nyt sitten just sopivasti sitten sammukin. Ja tällainen näkymä sitten on täällä Corolla Crossin konepellin alla. Aika tavalla on kyllä tavaraa. Ja tää on tosiaankin sitten tämä viidennen sukupolven Toyotan hybridijärjestelmä, mikä nyt sitten tässä on. Että täällä on nyt sitten 2-litrainen moottori, 145 kilowattia, muutama heppa vajaa, 200 hevosvoimaa vanhan liiton termeinä kerrottuna. Ja tosiaankin tää koeajomalli nyt sitten on etuvetoinen versio. Tästähän on sitten nelivetoinenkin malli sitten olemassa, eli tuolla taka-akselilla on sitten sähkömoottori sitten avustamassa lähtöä siinä nelivetoisessa versiossa. Ja sellainen ihmetyksen aihe tähän vielä liittyy. Mulla oli nimittäin semmoinen käsitys, että tämä Corolla Cross olisi sitten semmoisella yhdystukiakselisysteemillä tämä taka-akselista toteutettu, mutta mun silmään tämä nyt kyllä kovasti näyttää, että täällä olisi erillisjousitettu taka-akselista. No, se on tietysti hyvä asia vaan. Mutta ainakin tässä mallissa, tässä 2-litrisessä versiossa, niin on sitten tommonen erillisjousitettu taka-akselista, joka totta kai tietysti parantaa ajo-ominaisuuksia, kun pyörät pysyy sitten täällä takanakin paremmin tiessä kiinni.
Ja siitä sitten takakontti auki ja aletaan nyt sitten tutkimaan vähän niin kuin ehkä perinteitä noudattaen tätä autoa tätä takaa päin. Ja täällä on sitten tämmönen näkösuoja. Ei oikeastaan niin kuin mitään uutta tai ihmeellistä sen suhteen. Hirmu samannäköinen on kuin siinä BZ4X:ssä. Ja ilmeisesti tämä nyt ei olekaan mikään niin kuin uusi keksintö Subaron kanssa tehty, vaan että ilmeisesti jossa Avensiksessa on sitten myös ollut jo samanlaista. Kiitokset vaan kaikille, jotka aina jaksatte kommentoida näitä videoita, niin tää on aina sitten vähän semmoista uutta oppimista myös sitten minulle itsellekin aina välillä, kun ei ole niin sanotusti näiden Tavis-Toyotojen kanssa hirveästi tullut oltua tekemisissä. Mutta tällä kertaa ainakaan en löytänyt tällä mitään säilytyspaikkaa täältä alhaalta, niin kuin on siinä BZ4X:ssä, vaan että täällä on sitten tällainen säilytystila sitten muunlaisille tavaroille. Ja sitten on pikkasen vähän tuommoista säilytystilaa täällä laidolla sitten myös, ja tuommoinen korkeampi möykky täällä oikealla puolella. Jos pitäisi lähteä arvailemaan, niin täällä on muuten varmaan se 12 voltin akku. Se itse varsinainen ajoakkuhan on näissä tuolla takapenkin alla, ja sillä nyt sitten pääsee tosiaankin muutamia kilometrejä nyt sitten hyvässä kelissä. Sitten täällä löytyy jonkin verran sidontalenkkejä. Pakko kyllä sanoa, että aika tavalla jämäkämmän olosia ovat kuin esimerkiksi siinä BZ4X:ssä. Se oli vähän yllätys, mitenkään rimpula olosia, ja siinä oli ne muovikiinnikkeet. Ja kipataan vielä tuolta nuo takapenkit nurin. Ja tältä täällä sitten näyttää. Aika korkea kynnys jää kyllä tonne takakontin puolelle. Et tässä on nyt sitten porrasta kuitenkin aika tavalla, mutta toisille se on ongelma, toisille ei. Ja sitten takapenkille. Nyt on taas takalasin tummennukset tässä kyseessä autossa, niin pistin sitten toisenkin oven auki, niin jos tänne vähän enemmän valoa tulisi. Mutta tässä Launch Edition autossa, ainakin tässä KM-mallissa, niin tässä on kangaspenkit. Ihan jees. Ja sitten tuosta keskikonsolin takaa, niin siitä löytyy raitisilmasuuttimet, ja sitten tuolta alhaalta niin löytyy sitten pari kappaletta USB-C-liittimiä. Ja sitten tietysti pakollinen kynsitesti. No joo, sitäpä mitä yleensä tätä takaa löytyy, niin semmoista täältä sitten löytyikin. Ja siitä sitten Toyota käyntiin. Corolla Cross meinaa. No, tässä oikeastaan nyt on heti nyt sitten nähtävillä se, mitä on uutta ja ihmeellistä tässä. Eli tässä on nyt sitten täys digitaalinen mittaristo, mikä on kyllä aika kova juttu. Näitä ei ole hirveästi kyllä näissä Toyotassa näkynyt. Ilmeisesti RAV4 on myös sitten tulossa aikanaan tämä, mutta siinä mielessä jännä juttu, että miten kauan Toyotata on nyt sitten kestänyt tämä tuleminen tänne. Mutta sinänsä hyvä, että semmonen nyt sitten on. Mutta käydään nyt sitten muutama juttu tässä sitten samalla tästä mittaristosta läpi. Eli sitä pystyy täältä sitten vähän tätä näkymää säätämään. Täältä mennään tonne asetuksiin. Tässä nyt on muutama eri mittarityyppi. Eli tänne saa sitten vähän eri näkymää sitten tänne mittaristoon, mikä nyt sitten haluaa vähän eri tyylistä mittaristoa. Eli nyt on tämmönen älykäs näkymä tässä. Ja sitten on tommonen rentonäkymä. Vähän tulee noista nopeusmittarilukemista mieleen kyllä Skoda. Niissähän samalla tavalla on noi lukemat tuolla mittarikehällä tuolla tavalla, niin kuin tässä nyt on. Ja sitten tuossa kovaa, niin sitten on tämän näköinen näkymä. Ja sitten on, jos on urheilullinen, niin sitten näkyy ihan pikkasen punaa rajaa tuolla kierrosukumittarissa. Ja semmoinen ero tässä nyt on ainakin niihin vanhempiin Toyotan hybridijärjestelmiin, että tämä ECVT-systeemi, mikä tässä on, niin tämä tuntuisi olemaan vähän enemmän semmoisen perinteisemmän vaihdelaatikon tuntune. Eli varsinkin tuolla kierrosukunäytössä, niin siellä sitten toi kierrosluku-viisari kulkee sitten enemmän vähän niin kuin sen mukaan kuin sitten normivaihdelaatikossa. Mutta kunhan nyt tuosta ajamaan päästään, niin sitten näette tekin, että minkälainen se nyt sitten oikeasti on. Ja tämmönen on nyt sitten ratti. Tässä on ratin lämmitys. Löytyy tuolta käyttökytkin. Se onkin päällä. Ja pikkasen vähän Toyota nyt säästänyt. Eli täällä nyt sitten on tätä lämmitystä, mutta sitten täällä ylhäällä ja täällä ihan alhaalla, niin täällä nyt sitten ei lämmitystä ole. Mutta hyvä, että edes on täällä sitten toi lämmitys. Ja ratissa on ihan oikeita näppäimiä. Ei ole mitään hipasonäppäimiä. Ja vähän veikkaan, että siihen on joku ihan tietty syy. Vähän veikkaan, että Toyotan omistajat ei ole mitenkään järi innostuneita ollut niistä hipasonkytkimistä. Ja sen takia, että tässä nyt ei sitten sellaisia ole. Ja vähän veikkaa, että ei mahda olla ihan äkkiseltään myöskään tulossa.
Mutta tätä pystyy tätä näkymää tosiaankin pikkasen vähän muokkaamaan. Eli tässä nyt sitten on tuommoista polttoaineen kulutusta tuolla oikealla puolella. Ja sitten kun pistää tuohon kakkosnäkymään, niin sitten näkyy tuossa oikealla puolella tuon hybridijärjestelmän tilaa. Ja sitten näköjään kolmosasennossa saa sitten 2 kulutusnäyttöä. En tiedä, pystyykö niitä sitten muokkaamaan täältä. Varmaan pystyy kyllä jostakin muokkaamaan. Yksi juttu muuten käydään vielä tuolla asetuksissa kurkkaamassa. Siellä on sitten näkyvissä muuten semmonen juttu, minkä toivoisin kyllä kovasti sitten yleistyvän myös muissakin autoissa. Täällä on nimittäin semmonen asetus, mikä liittyy tuohon vakionopeussäätimeen. Sitä pystyy sillä tavalla säätämään ja määrittelemään, että kun tämä tunnistaa esimerkiksi tuon nopeusrajoituksen tienlaidasta, niin täältä pystyy sitten pistämään 5 päälle siihen tunnistettuun nopeuteen. Eli jonkin verran kun on mittarivirhettä ihan järjestään sitten monessa autossa, niin täältä voi laittaa sillä tavalla, että se on sitten niin kuin nollille tai sitten jopa alaspäin. Tai sitten tosiaankin, että se sitten suoraan ehdottaa, että laitetaan 5 sitten siihen tunnistettuun nopeus lukemaan. Ja sen saa sitten niin sanotusti ammuttua tuohon vakkariin sitten suoraan, kun painaa täältä näistä ratin näppäimistä. Eli sitten jos ollaan niin kuin 100 alueelta tulossa 80 alueella, niin sitten painetaan miinusta. Ja sitten jos ollaan 80 alueelta menossa 100 alueella, niin sitten painetaan tuosta plussasta. Niin se sitten menee suoraan tosiaankin tuohon vakionopeussäätimeen. Mutta muutenhan nämä on ihan niin kuin melkein voisi sanoa, että tuttua ja turvallista Toyotaa. Ei nyt mitään niin kuin suuria yllätyksiä täällä kyllä todellakaan ole. Itse asiassa joku taas muuten siinä PZ4X-videossa tai jossakin kommentoida, että siinä vakionopeussäätimessä on joku tämmönen kaaren nopeuden hidastusjuttu, mutta ainakin tässä Corollassa niin sitä pystyy sitten säätämään tai laittamaan sitten kokonaan pois päältä. Mutta tosiaankin suomenkieliset on kaikki nämä valikot täällä, mistä on tietysti annettavaa kiitosta. Sitten täällä vasemmalla puolella niin täällä on sitten myös muutama nappi. Liittyy noihin valoihin ja oikeastaan sen kummasemmin mitään ihmeellistä täällä nyt sitten ei olekaan. Että tietysti noin perinteiset sähköikkunoiden käyttökytkimet. Mutta sen verran on tästä infotainmentista kyllä todettava, että hirmu tutun olone on kyllä tämä käyttöliittymältä. Jos nyt sitten on sattunut vaikka PZ4X:llä ajamaan koeajon, niin siinä mielessä niin ihan siitä on niin kuin tuttu. Tämä on ihan selkeä uudistus sitten verrattuna niihin vanhempiin Toyotan infotainmenttiin. Ja varmaan sitten siitä johtuu, että tässä ei ole vielä sitten langatonta Android-autoa. Langaton Apple CarPlay tästä kyllä löytyy, mutta Android-auto pitää sitten johdolla vielä tällä hetkellä kytkeä. Mutta pikku hytinä, että eiköhän se sitten jossain vaiheessa saada myös sitten langattomaksi sitten myös sekin. Sitten löytyy noi lämmityssäätimet tuosta alta. Niissä ei mitään sen kummasemmin ihmeellistä ole. Ja sitten tosiaankin täällä alla on toi ratin lämmityksen nappi ja sitten noin penkin lämmittimen napit. Tuossa löytyy sitten toi kännykän langaton lataus. Täältä pystyy sitten tuota drive modea sitten säätämään. Mittaristossa muuttuu pikkasen vähän erinäköinen näkymä tonne. Muuta oikeastaan ihmeellistä siinä nyt ei tunnu tapahtuvan näin niin kuin visuaalisessa mielessä. Sitten tää saa pakotettua tuohon EV-modeen. Eli nyt jos sitten tuolla akussa on tarpeeksi virtaa, niin tällä pystyy nyt sitten jonkin verran ajamaan tosiaankin pelkällä sähkövirralla. Sitten on pari kuppitelettä tuossa. Ja sitten on aika yllättävän syvää tämmönen säilytyskolo täällä kyynärnoja alla. Ja sitten on tämmönen vanhan liiton tupakasytkäri ulos tulos. No niin, ja tämmönen uusi Toyota Corolla Cross nyt sitten tällä kertaa tässä koeajossa. Ja kyllähän tää on pakko sanoa, että ainakin tällä tällä näin niin kuin kikkarenkailla, mitkä tässä autossa nyt näytti alla olevan, niin on kyllä hiljainen kulkija myös täällä tuolla kaupungissa ja tuolla maantiellä. Että sen suhteen niin ei kyllä ainakaan tarvitse niin kuin hirveästi kuulosuojimia käyttää tai mitään muutakaan sellaista. Mutta tämä on muuten jännä juttu, siis mitä on niin kuin näihin vanhempiin Toyotan hybridijärjestelmiin verrattuna, niin tämä ei niin kuin jarruta juuri paljon yhtään tällä B-asennolla. No se B-asentohan onkin sitten tarkoitettu enemmänkin tuonne niin kuin tyyliin niin kuin alpeille tai tällä tavalla, että kun ei oikein sitten näissä hybridissä muuten sitä moottorijarrua ole. Ja että ei nyt sitten jarrut sitten keittä sillä tavalla autosta, kun joutuu sitten jarrupolkimella seisomaan muuten, niin se on niin kuin lähinnä sinne tarkoitettu. Mutta yllättävän iso ero on kyllä sitten verrattuna niin kuin noihin aikaisempiin Toyotan hybridijärjestelmiin. Ja tässä on sitten tämä Toyota viimeisin 5. sukupolven hybridijärjestelmä, jossa nyt on sitten
ainakin toitan ilmoituksen mukaan panostettu siihen, että saataisiin sitten semmoisia sisäisiä kitkoja ynnä muuta sitten vähennettyä, eli sitten lisää taloudellisuutta. Mutta joo, tosiaankin tässä, ainakin tässä versiossa, missä on tuommoinen digitaalinen, täysdigitaalinen nopeusmittari, niin toi sitten tuo hybridi energiavirta näyttöön, niin se on sitten tuolla mittaristossa, eikä ole täällä infotainmentin puolella, ainakaan täältä nyt en ole äkkiseltään löytänyt kyllä sitten mistään sitä, mutta joo. Ajofiiliksiltä, niin mikä tässä Corolla Crossissa nyt silleen kiinnittää huomiota, niin toi hiljaisuus ainakin näillä kitkarenkailla, niin se on yksi juttu. Ja sitten tälleen niin kuin kaupungin nopeuksissa, niin ohjaus on kyllä tosi kevyt. Ei tässä niin kuin järin kovin kummoisesti ole silleen ihan älyttömästi tuntumaa. No sitten maantiellä pikkasen ehkä vähän on. Mutta tämä onkin tietysti nyt vähän tarkoitettu tämmöiseen ajoon, että ei nyt välttämättä semmoiseen mihinkään niin kuin rata-ajoon todellakaan. Mutta kyllä tällä nyt, tuossa kävin tuommoisen pikkulenkin vähän tuommoista mutkatietä ajamassa, niin ei tämä nyt mitään kärsimystä kyllä ollut sielläkään ajan niin sanotusti. Mutta ehkä se tarkin fiestamainen, fokusmainen tarkkuus tuosta ohjauksesta puuttuu, mutta en tiedä onko sitten tämmöisen auton ostajilla semmoisella niin kuin yhtään mitään merkitystä, että onko nyt sitten sen piirun verran tarkempi ohjaus vai eikö sitten ole. Mutta tämä on tosiaankin tosi kevyt pyöriteltävä täällä kaupungissa. Ja alusta on jousitus niin ihan selvästi mukavuuspainotteinen. Eli mukavaa kyytiä, letketä kyytiä, voisi vaikka sanoa tällä tavalla näin. Ja siinä mielessä niin totta kai tuolta nyt semmoista vähän tulee jotain tommosia terävimpiä juttuja läpi. Mutta ihan selvästi tuo alusta on niin mukavuuspainotteinen. Mutta tuo on kyllä ihan näppärä ominaisuus, että tämä tunnistaa tuon nopeusrajoituksen ja sitten sinne saa speksattua tuolla tavalla sitten pikkasen vähän ekstraa, kun no ainahan sitä on sitten jonkin verran mittarivirhettä kuitenkin. Mutta pistetään tuolta power-asanto päälle ja tuo mittarista olikin sitten semmoisessa näkymässä, että on sitten semmoinen vähän urheilullisempi näkymä. Niin katsotaan, miten tämä lähtee sitten paikaltaan. Ja noin, siitä sitten otettiin satanen nopeudeksi ja joo, no ei mitään semmosia älyttömiä riemun kiilehdoksia kyllä tässä nyt tullut, mutta varmasti monelle tämmösen auton, tämän tyylisen auton ostajalle, niin tehoa on ihan tarpeeksi ja tosiaankin tuolla tavalla sitten pääsee muun liikenteen sekaan kyllä ihan mainiosti. Ja on se ihan totta, niin kuin tuossa ehkä nyt näkyykin tuossa kiersokun näytössä, että nopeuden mukaan niin toi sitten toi kiersoku tai no moottorin kierros nopeuskin sitten myös kasvaa, eli siinä mielessä niin ehkä ei tunnu sitten niin oudolle niin kuin se vanha Toyota hybridijärjestelmä, kun runttaa niin kuin kaasupohjainen, se nostaa kierrokset ylös ja sitten ne pitää sitten siellä ylhäällä, eli on tää uudempi järjestelmä niin kuin siinä mielessä sitten semmoisen niin kuin luonnollisemman olonen. Ja sitten toinen huomio, tosinkin kitkarenkaat tässä alla. Nyt on 115 nopeusmittarissa, mikä on hyvin lähelle sitä todellista satasta. Niin okei, totta kai jonkin verran rengasääniä kyllä kuuluu. Mutta ne on semmosia aika vaimeita. Totta kai se niinku kuuluu tuolta, nuo rengasäänet. Mutta mun mielestä tämän, niinku tämän hintaluokan autoksi ja tämän koko luokan autoksi, niin aika tyypillinen rengasmelu tuolta kyllä kuuluu. Että siinä mielessä niin no, ehkä tämä on nyt tätä tuttua Toyotaa, että ei nyt sitten välttämättä loisteta missään, eikä nyt sitten olla mitään huonojakaan, vaan ollaan semmoista ihan hyvää keskitasoa. Ja toinen juttu sitten, mistä pitää antaa kiitosta, niin tämä kaistavahti, kaistaavusti, mikä tässä on, niin tämä kyllä tuntuu toimivan aika hienosti. Ainakin tämmöisellä kelillä, kun näkyy nuo tiemerkinnät, eikä vettä saada ihan älyttömästi tai lunta tulee tällä tavalla näin. Nyt pikkasen vähän rupesi kyllä ripeksimään, mutta ainakin tämmöisessä kelissä, niin tämä kyllä hienosti tuntuu osaavan pitää tämän auton näiden kaistamerkintöjen välissä. Herkkään kyllä tuntuu tulevan tuo ilmoitus tuohon, että ota ohjaus hallintaan, mutta tätä kun pikkasen tätä rattia vähän kääntelee ja sillä tavalla pitää sitten huolen, että ilmoittaa autolle, että kuski on hengissä ja elossa niin sanotusti, niin sillä tavalla kyllä hienosti tuntuu toimivan. Ja kaupungissahan tämä ohjaus on kyllä tosi kevyeksi tehostettu, että siinä mielessä niin selkeä ero on kyllä tällä maantiellä. No ei tämä nyt mitenkään niin kuin
Järin tunnukas ole kyllä täälläkään, mutta tämän auton tyyliin ihan hienosti kyllä on sopiva tämä ohjaus. Sitten tämä penkki, mikä tässä on, tämä ajoasento, niin en itse saa ihan 100% ajoasentoa, mutta tämä on ihan ok. Pikkasen jää ehkä jalat niinku roikkumaan ainakin mulla, mutta sitten jos on semmoset ehkä lyhyemmät jalat, vielä niinku lyhyemmät jalat kuin mulla, niin sitten voi olla, että ehkä ei samalla tavalla tämä jää niinku roikkumaan on jalat. Tässä penkissä ei ole semmoista kippiä tai tuota etureunan säätöä, niin se varmaan kyllä sitten auttaisi siihen, että ei sitten jäisi ehkä nuo jalat samalla tavalla roikkoamaan. Mutta tietysti tällä tavalla, kun sitten vakkaripäällä ajelee, niin eihän sitten sillä tavalla tarvitse sitten tuota oikeata jalkaa tuolla kaasupolkimella pitää. Se on tosiaankin huomioarvosta myös, että vaikka nyt kaskassa tuosta olikin aikaisemmin puhetta, niin suuri osahan niistä myydään etuvetosena. Se nelivetosen osuus on ilmeisesti aivan häviävän pieni. Mutta mulla on pikkuinen hytin, että tätä Toyotaa tullaan kyllä varmasti myymään enemmän nelivetosena kuin kaskaata. Tämä nyt on mun arvaus. Ja varsinkin tuo nelivetonen, niin se on kyllä hinnoiteltu mun mielestäni hyvinkin kilpailukykyisesti. Että siinä mielessä niin vähän veikkaan kyllä, että nelivetosia myydään näistä paljon enemmän kuin versus sitten esimerkiksi kaskaita. Mutta tosiaankin tämmönen koeajo uudestaan Toyota Corolla Crossista. Ihan ok meininki. Ja siinä mielessä niin hyvältä kyllä vaikuttaa, että ei varmaan yhtä huono arvaus, että Toyota tulee ottamaan oman osuutensa tämmösten tämänkokoisten crossoveritten markkinasta. Hei, tämmönen koe tällä kertaa. Muistakaa pistää kanava tilaukseen, muistakaa pistää peukkua, kommentoikaa, jakakaa ihmeessä ja ei muuta kuin taas sitten seuraava video. Morjes!